Jaksat sä vähän spottailla mulle? Joo. Mä en tiedä. Mä en nyt kerkeä katsoa mitä tuolla menee. Mekin kulattiin jossain kohtaa. Eikö sä voi hakea liikkaa sen sieltä diskus tänne chattiin? Tulee toinen LP, pidä liikkaa. Tuota. No järkyttävästi on kukua. Joo, sitä on, toi viilenee koko ajan. Nyt on enää 25 astetta se rata, niin sitä alkaa olla paljon. Ai vittu, vois tässä edes päässyt ajaa ohjalla. Kyllä. Ei toi huono oo siis sillä. Ihan mukava se on ajaa sitä.